Ja tänään mä pelaan näitä rampelejä. Ja mä en tiedä tästä pelistä mitään. Mulla on tällä kaveri, joka on tätä peliä ennen pelannut. Ja tässä varmaan pitää heitellä taukkoa. Tai tehdä tälle jotain. Mitä tuolla pitää tehdä? Tuolta. Okei, tässä mulla on jotain aseita ja nyt tää on ihan jäässä ja mä heitän tätä kynillä. Ujui rahaa. Otan ne. Ei kun mun pitää painaa. Onko ollut muita aseita? Mitä näistä on järkeä ostaa? Ai toi. No tämmösiäkin. Musta on ämpäin. Voisi käyttää aikaa. Miten tätä ammutaan? Tää paita on kohta rikki sitten. Voit puhua ihan kunnollisella äänellä. Voinko mä ampua noita muita? En kai. Kirveitä. Tomahawk. Se. Tarvii vaan vähän kuitseja. Oisin halunnut tomahawkin. Ei olisi ollut 900. Hyvä, kun mä jo saan se. Se toivottavasti. Noin. Mä käytän nyt tomahawkia. Ui. Se on ihan täynnä noita. No mä oisin kyllä jo kuollut aikoja sitten. Oisit sä? Joo. Mä yhdellä. No niin, oisin kyllä minä. Miksi mä vielä heitän noita? Se on jäässä. Lähtikö siltä just äsken pää irti? Ja se on vieläkin elossa. No niin. Miten pitkään näistä pitäisi tehdä näistä random peleistä? Voitte ehdottaa kommenteissa tai sit säkin voit katsoa. Säkin voit sanoa. Eikö niin? Olisiko 10 minuuttista tai 5 minuuttista hyviä? En mä oo varma. Mä teen kyllä mä ehkä teen tästä jotain sarjaa, koska tää vaikuttaa ihan hauskalta peliltä. Mutta en mä ehkä. Mä vaan ehkä teen näitä rannoa. Mä en sitten ymmärrä tän peli-ideaa yhtään. Ymmärrät sä? Eikö se ole ihan selvää? Tapetaan vaan sun pomoa. Onks tää mun pomo? Oh. Ja sun pitää tappaa se. No tuollakin on mun pomo kyllä. Niin on. Mikä järki muilla on heitellä tätä? Käyhän se mulle, että mä tätä heittelen. Kun mä halusin jonkun, mä vaan kattelin jonkun kaveritten videosta. Mä löysin tän. Mut situa kiinnosti, että sitä voisi olla ehkä ihan kivakin. Hei, ihan sama minä. En mä mitään Facebookia tähän yhdistele.
Mitä tuolla? Mitä just jo? No. No eiks... Mulla on ainakin se uusi versio heti valmiiksi, kun mä lataan se. Sitä pelistä. Ja miten se uusi versio mukaan pitäisi lataa? Asetuksista. Okay. No nyt älä puhu noista. Alkaa olla tylsää. Mä kai lopetan tämän videon tähän. Ja jos haluatte näitä random playja lisää, niin tykätkää. Ja ehdotelkaa pelejä. Mut ja me nähdään ensi videossa. Ja nyt se olisi moi. Moikka. Jee. Yeah.